ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Desenion kanssa ja tänään mä tuun esittelemään teille uudestaan tämän mun asunnon. Niin kuin varmasti suurin osa siellä jo tietääkin, niin mä asun tässä tällä hetkellä yksin. Mä oon vuoden alusta asunut tässä yksin ja täällä on muuttunut jonkun verran sisustus. Ei mitenkään ihan radikaalisti, mutta täällä on muutamia juttuja, mitä mä oon päivitellyt ja sen lisäksi tietenkin nämä Desenion taulut on isossa osassa, koska mä oon myös vähän päivittänyt niitä ja hankkinut myös uusia sellaisia tänne. Mä tuun esittelemään pääasiassa noi uudet jutut tällä videolla. Jos sä haluat nähdä sen koko asunnon esittelyvideon, niin mä laitan sen tohon yläkulmaan. Se on oikeastaan tasan vuosi sitten kuvattu. Ja tässä videossa mä näytän tosiaan enemmän sit näitä uusia juttuja vähän, että mikä on muuttunut. Pidemmittä puheitta lähdetään suoraan asunnon esittelyn pariin. Aloitetaan tästä eteisestä. Täällä on muuttunut jonkun verran juttuja, muun muassa järjestys, ja sitten tänne on tullut vähän uutta taulua ja pieniä kivoja yksityiskohtia, niin mä näytän ne nytten. Tästä kun tullaan sisään, tuossa on ensinnäkin tommonen koiraportti, siitä ei kannata välittää, siellä on myös mun roskat, mutta sisääntulo ja eteinen on tällä hetkellä tän näköinen. Ennen mulla oli vaaterekki tässä, missä mulla oli takkeja, ja tällä hetkellä se löytyy tästä käytävältä. Ja tää lipasto oli ennen tossa käytävällä. Eli mä oon vaihtanut niiden paikkaa. Ja sen lisäksi tässä taisi olla, mä en muista oliks tässä viimeksi tää rahi vai joku pöytä, mutta siinä on nyt toi rahi, siinä voi laittaa kenkiä. Ja sen yläpuolelle mä tilasin Deseniolta tämmösen ihanan marokkolaishenkisen taulun. Mä tykkään ihan hirveästi marokkolaisesta tyylistä ja mulla onkin sitä täällä asunnossa aika paljon, niin mä ajattelin, että se sopii tähän. Ja se menee itseasiassa aika kivasti myös ton oven sävyn kanssa. Matto on edelleen sama, se on Ikeasta. Ja tähän lipastolle mä oon vaan kerännyt tämmösiä pieniä yksityiskohtia. Siellä on yksi kasvi. Sitten mä ostin granitista tämmösen tarjottimen, mihin saa kätevästi avaimet. Sitten tossa on hajuvesi, että voidaan laittaa ennen kuin lähtee. Tuoksukynttilä ja sitten tämmönen ikivanha säästöpossu pääkallo homma. Mä en ihan tiedä, että tykkääks mä tosta enää niin paljon, mutta se on nyt siinä. Ja tää lipasto on ihan Ikean tämmönen peruslipasto. Täällä toi on tommonen vähän krääsälaatikko, siellä on mulla kaikki käyttämättömiä kosmetiikkajuttuja ja muita, mitä mä sitten täydennän sieltä. Ja vaaterekki löytyy tosiaan tästä, eli tässä mulla on mun takkeja. Osa takeista on siinä ihan vaan sen takia, että ne on kivan näköisiä, mutta suurin osa on semmosia, mitä mä käytän päivittäin. Eli täältä löytyy. Tuolla takkeen takana on mun Mike's Gymin mitalli ja sitten tommonen, mikäs tää on, unisieppari, tämmönen koriste. Ne on nyt siellä, koska mä en oikein oo keksinyt niille muutakaan paikkaa. Sitten me jatketaan täältä eteisestä, eli eteinen on tuolla mun takana. Jatketaan makuuhuoneeseen ja täällä onkin ihanasti päivänvaloa. Tänään on superaurinkoinen päivä, niin tää on kyllä aika ihanan valossa huone. Eli kun tullaan tuolta eteisestä, ovi on tossa, niin makkari näyttää tältä. Mulla on vielä noin jouluvalat tuolla peilissä, koska mun mielestä ne tuo kivaa tunnelmaa. Ja täällä on tommonen Jotexin matto, tommonen kuviomatto. Ja sit mulla on kokonaan uusi sänky. Ja mä oon myös tilannut siihen sängyn päädyn. Toi sängyn pääty on Hobby Hallista. Ja sänky on Askon, mut mä oon ostanut sen mun ystäviltä käytettyinä. Sit täällä on tämmönen korituoli, joka itseasiassa normaalisti olisi olkkarissa. Mä näytän kohta missä kohtaa, mutta nyt koska mulla on olkkarissa pieni kotisali, niin toi korituoli on tässä makkarissa. Ja se on aika kiva. Ja tää on uusi, tää mun yöpöytä. Tää on Klaas Olssonilta. Mulla oli tää itseasiassa eteisen pöytänä alun perin. Mut kun mä muutin ton järjestyksen, niin mä vein sen rahin siihen eteiseen, kun siihen tuli se lipastotaso. Niin toi on mulla yöpöytänä. Täällä löytyy tämmönen tuoksukynttilä ja suolakivilamppu ja sit tossa alhaalla on vaan jotain mun kalenteria ja papereita. Ja sit mennään tänne mun toimistonurkkaukseen. Tää on saanut nyt ihan täysin uuden ilmeen, koska niin kuin ehkä huomaatte, niin noi taulut on tosiaan uudet. Mä oon ne tilannut nyt Deseniolta tämän yhteistyön tiimoilta. Ja mun ihan lemppari on tää 2020 kalenteri, koska siellä on mun nimi. Mä sain kustomoida tän itelleni ja mä tilasin tosiaan sen tähän mun toimiston yläpuolelle. Ja sit tuolla on tommonen vanha pitsikoriste tai tommonen narukoriste ja sitten pari muuta taulua. Ja tää on mun mielestä aika kivan näköinen, tää mun toimistonurkkaus. Tässä on aika kiva tehdä töitä. Tähän ikkunalaudalle mä oon tuonut sieltä entisestä eteisen lipaston päältä nämä mun korut. Eli tässä on tämmönen laatta, minkä päällä on mun korviksia, rannekoruja, muutamia hiuspinnejä ja sitten tässä on mun tämmönen kaulakoruteline. Mun vanha yöpöytä on nyt siirtynyt tälle toiselle puolelle, eli tuolta
se oli ennen tuolla, niin mä toin tämän marmoripöydän tähän. Mun mielestä se sopii tähän aika kivasti. Ja myös toi kori. Mulla oli toi kori ja toi pöytä tossa mun puolella. Mä nukun siis tossa, missä Nala nyt on. Niin mä toin ne tälle toiselle puolelle. Täältä löytyy muutama kiva yksityiskohta. Tää taulu on myös Deseniolta tämän yhteistyön tiimoilta tilattu. Ja se on mun mielestä tosi kiva. Siinä tulee vähän tommoista kesähenkeä. Ja sit täällä on tämmöset laventelin oksat. Mä oon laittanut ne tommoseen pulloon. Tossa on mun piano säilytyksessä, sille ei ole muutakaan paikkaa. Ja sit tosiaan mä oon pitänyt nyt vielä nää jouluvalot täällä, koska ne on ihan kivat iltaisin tuomaan tunnelmaa. Toi lamppu on Klaas Olssonilta, se taisi jo viimeksi olla tässä makkarissa, mut siihen mä oon uusinut noi lightbulbit, ne oli ennen semmoset tosi liian tehdasmaiset, niin mä uusin ne tommosiin vähän pehmeämpiin. Tää on kyllä superkiva ja sopii jotenkin tän noiden valojen ja ton tuolin ja kaiken tän puun värin kanssa. Sit makkarista me päästään tästä pari ovien läpi suoraan olkkariin, ja tää onkin varmasti monelle tuttu näkymä. Tuolla näkyy taustalla toi mun ihan oma lemppari tauluseinä. Ja kurkataan, että miltä täällä näyttää. Täälläkin on muutamia uusia juttuja. Olkkari näyttää täältä. Tossa on ihan muuten sama järkkä ja sama sohvapöytä. Matto on vaihtunut, se on nostettu käytettynä mun ystävältä. Tauluseinä on tosiaan kans vähän päivitetty, eli sieltä löytyy tän yhteistyön tiimoilta tilattu uusi tää iso taulu. Mun mielestä on aivan ihana, sopii tänne paljon paremmin kuin se vanha. Se on paljon maanläheisempi ja mä tykkään abstrakteista tauluista, niin se sopii tohon tosi hyvin. Ja mä en oo ihan varma, oliks toi kaktus tossa silloin viimeksi asunnon esittelyssä, mutta muut taulut on edelleen siitä vanhasta Desenio-yhteistyöstä. Ne on kuitenkin kaikki Desenion tauluja. Täällä on nyt uusi nurkkaus, eli toi tuoli olisi normaalisti ton peilin alla tossa kulmauksessa. Ja mun mielestä se on ihana, koska toi on rottinki ja toi lamppu ja toi peili ja sit toi rottinki tuoli sopii siihen tosi hyvin. Mutta nyt, koska me eletään karanteeniaikoja, niin täällä on mun home gym corner. Eli täältä löytyy mun painoja, kahvakuulia, palloa, foam rolleria, hyppistä, kumppareita. Ja sitten kun tää kotikaranteeni on ohi, niin mä varmasti siirrän ton tuolin tohon ja laitan painoja sitten muualle säilytykseen, mutta mä oon treenannut oikeastaan aina tässä. Mä otan ton maton tosta pois ja treenaan tässä olkkarissa, niin sen takia noi painot on tossa, koska se on mulle tosi kätevää. Sitten kun täältä käännytään, eteinen on siis tuolla, niin olkkarin toinen puoli näyttää täältä. Täällä on muuttunut nyt se, että telkkari oli ennen tässä, jos mä oikein muistan viimeksi, kun mä tein tän asunnon esittelyn, niin nyt se on vihdoin päässyt tonne seinälle. Toi myös uusi toi telkkari, se on nyt mun oma, koska Osku otti sen meidän vanhan telkkarin. Ja itse asiassa sohva on myös kääntynyt, koska viimeksi muistelen, että se divaaniosa oli tolla puolella ja meillä oli telkkari tossa, niin nyt se divaaniosa on täällä, missä sen kuuluukin, ja telkkari on tuolla. Eli täällä on ihan vanha sama TV-taso, se on Jyskistä, mutta mä oon vähän uudistanut senkin ilmettä, eli mä oon kerännyt sinne itse tommosia kaisloja, sit siinä on pari kynttilän jalkaa, myös tuolla alhaalla tommoset tuikkutelineet. Tää taulu on myös nyt tän yhteistyön tiimoilta tilattu, mun mielestä oli ihana, sopi hyvin tähän. Ja sit tuolla on pari kirjaa, mitkä mä sain perintönä mun vaaripuolelta, ja sit tommonen ukkeli ja kasvi, ja tosiaan sitten toi telkkari. Näyttää aika kivalta tässä kokonaisuudessa. Ja tää pölkky taisi olla ennen eteisessä meillä, niin se on nyt sitten tässä vähän niinku koristeena. Siinä on muutama kirja ja sitten tommonen lamppu. Ne on nyt siinä oikeastaan vaan, koska mä en oo keksinyt niille parempaakaan paikkaa. Ja mun mielestä ne sopii tähän aika kivasti. Ja sitten täältä me voidaankin siirtyä keittiöön, eli keittiön pöytä, ruokapöytä on edelleen sama. Sinne on vaan tullut uutuutena nytten tämmönen penkki. Tää on Jyskistä. Siinä on Jyskistä myös toi taalia. Mun mielestä on kivan näköinen, että toisella puolella on penkki ja toisella puolella on sitten noi Vitran tuolit, mitkä mä oon saanut aikoinaan mun vanhemmilta lahjaksi. Täällä on imurilatauksessa ja Nalan peti, mutta täällä keittiön ikkunalaudalla mulla on tossa mun mummon kuva, kun se oli nuori. Mun mummo on mulle tosi rakas ja hän valitettavasti kuoli silloin, kun mä olin vaihdossa, niin mä halusin jotenkin semmosen muiston tänne joka päivälle mummosta. Ja sit tossa on mun aikoinaan voittama palkinto blogigaalasta. Sit siinä on tommonen kasvi, se on itseasiassa Lidlistä, ja sitten tommonen musta kynttilä. Keittiössä on tosiaan tuolla vähän kokkikirjoja, sit siinä on tommonen kasvi. Näyttää kokonaisuudessaan tältä. Ja tämähän me silloin rempattiinkin. Jääkaapin päällä mulla on täällä muutama kasvi. Tossa on aloe vera, joka on kasvanut ihan hirveästi. Ja sit tossa on tommonen viikunan oksa kasvi. Mä en tiedä mikä tuo virallinen nimi on, joku viikunakasvi. Jääkaapin ovessa mulla on edelleen paljon kaikkia kortteja. Sit tuolla on toi mun tommonen to-do-taulu. Tässä alhaalla on tämmönen tarjoilukärry. Siinä on alan ruokia, alan ruokakupit.
tältä tää oikeastaan nyt näyttää. Täällä ei ole mitään ihan hirveästi uutta. Täälläkin tosin on yksi taulu, mikä tuli tästä yhteistyöstä. Tälle ei vaan ole kehyksiä, mutta mä laitoin tohon tommosen kahvikuvan, koska mun mielestä oli aivan ihana, niin se sopii jotenkin tähän keittiötunnelmaan. Sitten viimeinen etappi, missä on tämän yhteistyön tiimoilta jotain uutta tilattu, on tää kylppäri. Täällä ei ole muuten mikään muuttunut, mutta täällä on yksi uusi tommonen juliste, minkä mä Desenialta tilasin, ja se on tossa pesukoneen päällä. Mä halusin tehdä kylppäri jonkun pienen piristykseen. Mä ajattelin, että tää on hauska, se sopii tähän, koska mulla on tässä tää pesukone. Niin sitten tosta voi katsoa, että mitä mikäkin merkki tarkoittaa. Ja se on muutenkin vaan kivan näköinen. Se on ihan vaan sinitarralla siinä. Ja tästä kylppäristä tosiaan tossa mun takana on nyt eteinen ja sieltä pääsee läpi tonne makkariin. Siinä oli oikeastaan kaikki, mikä tässä asunnossa on nyt uudistunut ja mitä uutta täällä on. Ja tosiaan noi taulut, näette ne, mitä mä oon nyt tänne valinnut. Mulla on tarjota teille alekoodi Deseniolle. Koodilla LauraRosilla25 te saatte nyt 9-12.4. 25% alennusta Desenion valikoimasta. Tää tarjous ei kuitenkaan koske alennettuja tuotteita, handpick-tuotteita tai sitten collaboration-tuotteita, mutta kaikki muut ja esimerkiksi suurin osa näistä munkin julisteista, jos mä nyt vaan oikein muistan, niin on ihan sitä peruskategoriaa, eli saatte niistä sen alennuksen. Ja siellä on tuhansittain eri printtejä, joten ihan varmasti löytyy jotain itselle mieluista. Nyt on ihana aika laittaa kotia, kun me ollaan paljon kotona ja mäkin oon jotenkin ymmärtänyt sen, että kuinka tärkeää se on, että viihtyy kotona. Ja näinä aikoina mä oon ollut tosi kiitollinen siitä, että mulla on niin ihana koti, missä mä viihdyn ja missä mä pystyn toteuttamaan mun töitä ja kuvaamaan kivoja videoita ja ihan vaan niin kuin olemaan. Ja me ollaan kyllä koiran kanssa viihdytään täällä ihan hirveän hyvin. Ja mulla tosiaan välillä tulee ihan tunteetkin pintaan, kun jotenkin on vaan niin kiitollinen siitä, että on tämmönen turvapaikka. Mutta muistakaa käyttää toi alennuskoodi, jos te haluatte käydä shoppailemassa Desenialta jotain kivaa teidän kotiin, tai voi myös käyttää sitä jollekin kaverille tai perheenjäsenelle piristykseksi. Noin julisteet on mun mielestä aika kivoja lahjoja. Kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon. Toivottavasti sä tykkäsit tästä. Muista jättää peukut pystyyn, jos sä tykkäsit, ja muista tilata mun kanava, niin me nähdään taas ensi kerralla uuden videon parissa. Siihen asti, moi moi!